Kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Kai Mykkänen, olit paikalla keskiviikkona tuolla parlamentaarisessa kokouksessa, jossa pyrittiin ratkomaan näitä valmiuslakia ja rajaturvallisuuskiistoja, mutta vaikutti siltä julkisuudessa, että siellä ei saatu mitään aikaan. Miksi? No ei sopuun päästy, mutta kyllä siinä musta ratkaisun ainekset on, jos on sekä isänmaallisuutta että myöskin niin kuin oikeasti tahtoo ratkaista tämä itse asia. Ja käytännössähän siinä on niin kuin kaksi palikkaa. Et toisaalta se, että miten tyhjentävästi voidaan sulkea tietyn rajasuunnan raja-asemat, jos sieltä Suomea painostaakseen naapuri lähettää tuhansia ihmisiä yli rajan, ties millä asioilla. Ja sitten toisaalta se, että miten siellä maastorajalla rajavartiolaitos voi estää sen Suomen lainkäyttöalueelle, eli Suomen puolelle astumisen riittävän tyhjentävästi, jotta tämmöistä yritystä ei pystytä jatkamaan. Ja kaikki on periaatteessa lähes samaa mieltä siitä tavoitteesta, mutta sitten on aika paljon erimielisyyksiä, että mikä on oikeudellisesti mahdollista ja miten tiukasti uskalletaan kirjoittaa lakiin. Mutta minusta eduskunta epäonnistuu ja puolueet epäonnistuvat, jos me ei nyt kahden viikon aikana löydetä tästä ratkaisua, joka on selvän määräenemmistön hyväksymä eduskunnassa. Meillä on selvä määräenemmistö eduskunnassa sille, että asia pitää hoitaa. Että ei voi olla niin, että Suomeen työnnetään tuhansia ihmisiä ja käännetään turvapaikanhaku irvikuvaksi ilman, että Suomi tekee mitä meidän pitää voida puhaltaa pilliin ja keskeyttää se peli, jos tällaiseen irvikuvaan päädytään siitä, mitä turvan hakeminen on. Onko hallituksessa tästä myös erilaisia käsityksiä? No ehkä niinkin, että hallituksen sisällä se jakolinja menee. Ja missä se menee siellä? No en ryhdy nyt hallituksen puolesta tarkemmin neuvomaan, missä kohtaa rajalinja menee. Ehkä se nyt julkisistakin kommenteista voi välillä huomata. Mutta tämä on haastava harjoitus, koska tässä on toisaalta tämä idealismi vastaan realismi, jota me edustamme. Ja toisaalta sitten on aidosti hankala oikeudellinen ympäristö, jossa kansainväliset sopimukset on tehty aikana, jolloin tällaista Valko-Venäjän ja Puolan välistä pakolaisilla painostamista ei osattu edes kuvitella, että joku valtio olisi niin törkeä, että ryhtyisi poloisia ihmisiä niin kuin työntämään sinne raja-alueelle johonkin limboon. Mutta mä korostan myös sitä, että minusta on filosofis-eettisesti parempi, että me kirjoitetaan valmiuslakiin ja rajalakiin selvät pykälät, miten me toimimme, jos tällainen tilanne todetaan. Silloin me lähdetään myös viesti naapurille ja viesti niille hyväksikäytettäville ihmisille, että ei kannata lähteä mukaan tuollaiseen hyväksikäyttöpeliin, että se ei tule onnistumaan. Hallituksessa on varmaan erilaisia linjanvetoja ja ainakin vihreistä on korostettu kovasti tätä sitoutumista kansainvälisiin sopimuksiin ja myös tätä EUn kantaa. Miten kokoomus tämän sitten ratkaisisi? No, me nähdään, että on pystytty muissakin EU-maissa toimimaan niin, että on suljettu rajaa tämmöisessä poikkeustilanteessa, eikä siinä ole sitten kansainvälisoikeudellista tuomiota sille tullut. Ja on tärkeää, että vainoa pakeneva voi löytää turvaa, mutta ei sitä voi kääntää irvikuvakseen niin, että se on painostuksen väline, että pakolla työntää ihmisiä rajan yli toiseen maahan. Et jos tämmöistä ei pystytä estämään, niin se käytännössä musertaa koko turvapaikanhakujärjestelmän ja johtaa ojasta allikkoon. Ja näin on varmaan, että kokoomus ei halua perussuomalaisten lailla ryhtyä tässä kuitenkaan jarrumieheksi, valmiuslaissa on paljon muitakin tärkeitä elementtejä. Niin, me haluamme tästä ratkaisun, emme todellakaan jumia. Ja tämä edellyttää kyllä ennen kaikkea nyt hallitukselta joustoa ja johtajuutta. Heidän vastuu on tuoda sellainen esitys, jolle löydetään riittävä tuki, ja ne ainekset on minusta kyllä ilmassa. Edellyttää myös isänmaallisuutta perussuomalaisilta niin, että heillä on aika pitkä vaatimuslista tällä hetkellä vielä, mutta he ei voi jumittua kaikkiin pilkkuihin, vaan siihen, että meillä pitää olla rajavartiolaitoksen selkeä suunnitelma, miten tämmöinen hybridipainostus pakolaisilla estetään, ja sitten heidän kuittaus virkavastuulla, että nyt nämä lakipykälät, jotka suunnitellaan, niin pystyy sen täyttämään, että tämä suunnitelma voidaan toimeenpanna poikkeusoloissa, jos tarve vaatii. Et se on se meidän ehto. Kaikki muu on sovittavissa, mitä mihinkin pykälään menee tai momenttiin. Ne on tekniikkaa, mutta siihen pitää olla luotto, että rajavartiosto tietää pystyvänsä estämään Suomen horjuttamisen tuhansien ihmisten työntämisellä rajan yli. Ja onko näin, että rajavartiollakin pitää olla sitten kokemus siitä, että he tekevät oikein, kun he näin toimivat, ja siksi tämä laki ehdottomasti pitää tuoda? Ja on vähän ehkä tragikoomistakin, että välillä ehkä tuntuu, että tässä idealistisimmat
suuntaukset ajavat sellaista, että meillä olisi jonkunlainen mahdollisuus viranomaisten mielivaltaan poikkeusoloissa, että sen takia ei tarvitsisi kirjata sinne niitä sääntöjä, miten toimitaan, vaan sanotaan, että no joo, sitten jos tosi paha paikka tulee, niin sittenhän voidaan tehdä mitä vaan. Ei. Suomi on meillä oikeusvaltio myös poikkeusoloissa. Sen takia me säädetään valmiuslakia, että myös poikkeusoloissa rajavartiolaitoksen ja poliisin toiminta perustuu lakiin, ja ei rajavartiolaitos ryhdy toimimaan lainvastaisesti myöskään poikkeusoloissa. Se on tullut selväksi. Ja sitten se on meidän poliitikkojen vastuu uskaltaa säätää ne pykälät semmoisiksi, että poikkeusoloissa pystytään uhat torjumaan. Hyvä. Kiitoksia, Kai Mykkänen. Kiitos. Luulen, että siinä menikin se 5